No niin, mennään. Oikea. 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 Hyvä. Tässä ei. Karma vasen. Karma vasen. Hyvä. Sinne. Hyvä. Ei. Vasen. Sinne. Vasen. Hyvä. Mennä, mennä. Eteen vaan. Seis. Vasen. Vasen. Hyvä. Ja seis. Katsotaanpa, toimiiko tuolla meidän kamera. Hyvä. Mennä eteen. Oikea. Oikea. Hyvä, sinne. Oikea. Hyvä, hienosti. Hyvä, Karma. Hieno koira. Hyvä, Zero. Hienosti. Hyvä. Katsotaan, miltä tämä näyttää. Eteen vaan. Vähän pehmeä. Hyvä. Mennään vähän matkaa. Sinne. Mene vaan. No niin, mene vasen reun. Hyvä. Sinne eteenpäin. Mennään vähän matkaa. Vähän matkaa vielä. Tämä ei ollutkaan hyvä valinta. Ei ollut hyvä valinta. Ja seis. Karma, käännytä. Käännetään. Hyvä. Hyvä. Hienosti. Hyvä. Mennään. Hyvä. Mennään paremmalle. Katsotaanpa löydetäänkö me se uraa tästä. Hyvä. Aloitetaan tästä harjoittelua. Vasen, seis. Karma, vasen. Vasen. Vasen, ei. Vasen. Hyvä. Hyvä, sinne. Hyvä, hienosti. Ja seis. Hyvä. Tässä vähän aikaa on. Seis. Oikea, oikea. Hyvä. Hyvä, mennä. Hyvä, oli lämmin keli. Oli liian rankka keli jo. Hyvä. Ja seis.